Tässä komento 60-kiloisten loppuotteluun. Siirrymme painoluokkaan, jossa Petri Toivanen on ollut tänään mukana ja sen finaalikamppailuun. Sinisissä otteleva Hossein Rouhani Iranista saa ensimmäisen ipponin, tai ainakin sitä hänelle tarjotaan, ja kyllä sieltä avauspiste irtoaa finaalissa Azerbaidžanin Kurban Takijevia vastaan. Petri Toivanen voitti kerran, hävisi kerran, ja Eki Luukan avoin sarja on tällä hetkellä pantu jäihin, koska aikataulu on venynyt, ja näin ollen päästään kutakuinkin ilmoitetussa ajankohdassa kuitenkin kansainvälisestikin näihin alempien painoluokkien loppuotteluihin. Iranilainen siis johtaa, ja tässä vaiheessa on syytä mainita, että Egyptin Ibrahim Halifa otti yhden pronssin ja Montassar Tabben Tunisiasta sen toisen, joten ainoastaan maailmanmestaruus on enää 60-sissä jakamatta. Iranin Rouhani hän oli viime MM:ssäkin finaalissa ja hävisi sen jatkoajalla, ja varmaan on revanssin paikka. Oli silloin hyvin passiivinen ja nytkin vähän kyllä näyttää, että tietysti se on siinä vaiheessa kun johtaa, niin voi olla oikeakin taktiikka. Jälleen päätuomari keskeyttää ottelun. Aikaa on jäljellä vielä 1.45, eli vasta puoliväli lähestyy ottelussa, jossa siis maailmanmestaruus on katkolla. Kova iskusarja ja siitä ippon 2-0. Ja näin näette, kuinka iranilaisen Hossein Rouhanin johto vankistuu. Paikalla oleva iranilaisvaltuuskunta pitää myöskin ansiokkaasti katsomon puolella ääntä omansa Rouhanin tueksi, ja se kyllä varmasti antaa voimaa myöskin taistelussa maailmanmestaruudesta. Azerbaidžanilla on myöskin edustaja 70-sissä Eki Luukan avoimen sarjan vastustaja. Keskittyy nimenomaan 70-pisten kultamitaaliotteluun, ja joko sieltä tulee kolmas ippon. Oikeaan aikaan jälleen isku menee perille ja lukemat ovat jälleen entistä vangemmin Iranin Rouhanin hyväksi, ja nyt jo 3-0. Joo, kyllä ottelun kannalta nyt oli huono, että tämä iranilainen meni johtoon heti alkuun. Että hän on tosi monipuolinen silloin, kun tarvitaan. Ja nyt kun ei tarvita, niin voiton kannalta viisaasti keskittyy vastaiskuihin, joka on periaatteessa helpompi tehdä kuin itse hyökkäys, jos on hyvä ajoitus, niin kuin iranilaisella on. Kurban Takijeva Azerbaidžanista yrittää kavennusta, mutta ei sitä saa. Hänellä on 40 sekuntia aikaa. Potku päähän voisi tasoittaa tai sitten kaato ja lyönti siihen perään. Sekin antaisi kertalaakista 3 pistettä, mutta helpolla ei Hossein Rouhani luovu siitä otteesta, joka hänellä on tällä hetkellä MM-kulta. Ei nyt vaan löydä kyllä eväitä tämä Azerbaidžanin kaveri. Ippon tulee yksi kavennus kuitenkin. Aika rupeaa olemaan vähiset nyt vaan. Viimeiset 10 sekuntia jäljellä. Tästä ei kummallekaan suorituksia anneta. Sitten miehet kaatuvat ja kietoutuvat toisiinsa ja vain 5 sekuntia jää aikaa jäljelle. Maailmanmestaruus on menossa Iraniin. Hossein Rouhani johtaa 3-1. Kurban Takijev Azerbaidžanista on viimeisen hyökkäyksen edessä. Yrittää potkaista vartaloon, mutta potkaiseeko ohitse? Ippon annetaan tästä iranilaiselle ja lukemat 4-1, joten maailmanmestaruuden kannalta ratkaisu on tullut. Potkulla vielä hakee tasoitusta Takijev, mutta ei auta. Iranilainen voittaa. Hossein Rouhani on maailmanmestari. Kurban Takijev kukistuu 4-1. Ibrahim Halifa Egyptistä ja Montassar Tabben Tunisiasta ovat tämän sarjan pronssimitalistit. Menikö oikealle miehelle? No kyllä meni, että tavallisen finaalin tapaan niin kauhean tarkaksi tämä meni, mutta se kuuluu asiaan silloin, kun on isot panokset. Ja Petri Toivaselle uransa päätös turnauksessa 1 voitto ja 1 tappio 60 kiloisissa.
Edelleenkin tarjoamme teille loppuotteluita. Nyt mennään 65-kiloisten sarjaan. Eki Luukka on siis voittanut itävaltalaisen, hävinnyt kreikkalaiselle ja kreikkalainen puolestaan kukistanut yhdysvaltalaisen, mutta ei ole vielä finaalisti kreikkalainen, joten jatkossa selviää pääseekö Luukka keräilemään, mutta katsotaan mitä tapahtuu 65-kiloisten loppuottelussa, jossa Venezuelan Luis Plumacher on puolustava maailmanmestari, ottelee punaisissa ja hänen vastustajansa on Julio César Castano, joka on espanjalaisottelija. Ja espanjalainen on tässä ottelussa se mies, joka pääsi jatkoon, kun Jukka Koivunen ei pystynyt enää puolivälierävaiheessa tuonne kamppailuun mukaan. Räväkkä alku ottelulle ja näin ollen espanjalainen on tappiolla johdossa, kun lukemat ovat 2-0. Puolustava mestari alakynnessä. Joo, kyllä hyvin pääsi yllättää espanjalainen, että nyt ja sieltä kyllä tuli, eipäs tuukka. Espanjalainen siis punaisessa ja puolustava mestari Luis Plumacher sinisessä. Espanjan César Castano eteni 4 joukkoon, kun Koivunen ei ilmestynyt enää tuohon puolivälieräkamppailuun. Nyt kavennusta kuitenkin. Hallitseva maailmanmestari alkaa pikkuhiljaa lämmetä tässä ottelun kuluessa. Pronssimitalit on jo ratkaistu painoluokassa. Doni Hardavan Indonesiasta otti ensimmäisen ja Marko Lusic Kroatiasta toisen. Ja sieltä jälleen napsahtaa 3-1. Espanjalainen Julio César Castano puolivälissä vankistaa johtoa. Et näin kun tarkaksi menee, niin voi sanoa, että pääsääntöisesti meinaa ottaa pisteen se, joka vastaan lyö. Et sen takia siinä on käytettävä harkintaa, niin kuin äskenkin hyvin lähti kyllä Venezuelan kaveri, mutta Kyllä tuli niin oikealla ajoituksella espanjalainen vastaan, että tietää jatkossakin saman jutun, että täytyy venezuelalaisen keksiä lääkkeitä. Potku vartaloon. Siinähän sitä lääkettä. Ja siitä pitäisi tulla kyllä 2 pistettä, eli Nihon. Katsotaan mikä on päätuomarin ratkaisu tästä hidastettuna nähdystä tilanteesta. Nihon tulee ja 3-3. 2 pisteen suoritus potku vartaloon. Potku päähän toisi 3 pistettä. Vaihtuuko maailmanmestari? Kaikki on vielä auki, kun 40 sekuntia varsinaista aikaa on jäljellä. Tarvittaessa mennään sitten jatkoajalle, minuutin mittaiselle maksimissaan. Ja sen myötä vielä äänestykseen, jos sellaista tarvitaan. Espanjalainen johto. Ipponilla. Lyönti päähän antaa Julio César Castanolle 4-3 edun. Matkaa maailmanmestaruuteen ja hallitsevan mestarin syrjäyttämiseen on 20 sekuntia, mutta sitten yrittää kyllä Luis Plumacher tasoitusta. Ei sellaista tule, vaan espanjalaisen lyönti katsotaan osumaksi ja 5-3. Maailmanmestaruus on lähellä Espanjassa. Tämä on suuri juttu. Karate on siellä yksi isoista urheilumuodoista. Ja kun kamppailua on jäljellä enää viimeiset 5 sekuntia, niin jännäksi menee. Hyvin lyö espanjalainen vastaan. Siinä on pakko tietysti Venezuelan pojan tulla ja siitä kuittaa lisäjohto. Nyt on pakko tulla potku päähän tai kaatojen jatkosuoritus. Ja se on tietysti espanjalaisellekin helppo, kun sen tietää, mutta katsotaan, kyllä tässä vielä tilanne tulee. 6-3 ja viimeinen hyökkäys tulee puolustavalta mestarilta. Yrittää kaatoa, epäonnistuu kuitenkin ja näin. Maailmanmestaruus ratkeaa Tampereella 2006. Tämän sarjan MM-kultaa nappaa Julio César Castano, joka kukistaa Luis Plumacherin venezuelalaisen pistein 6-3.
Pronssimitali menee Indonesiaan ja toinen Kroatiaan ja maailmanmestaruus Espanjaan. Niin, siinä tuli sitten tarkka tieto myöskin tuosta Eki Luukan kohtalosta, eli kun italialainen on voittanut sitten taistelussa loppuottelupaikasta kreikkalaisen, niin näin on suomalaisenkin osalta tie umpeutunut, mutta 70-kiloisten loppuottelussa on nähtävää. Se oli se Eki Luukan oma alkuperäinen sarja, jossa tuli 1 tappio espanjalaiselle. Nyt on käynnissä finaaliottelu ja siinä on paljon nähtävää. Azerbaidžanilainen punaisissa otteleva Rafael Akhajev on saanut vastaansa Diego Davi van der Schrikin Belgiasta. Azerbaidžanin mies on yksi karate-maailman tämän hetken värikkäimmistä, heittää siitä vastustajan tatamin pintaa ja pyrkii lyömään perään ja hankkimaan jopa 3 pistettä, mutta tuo ei mene vielä läpi. Johtaa kuitenkin ottelua 1-0, mutta kaikeinen Azerbaidžanin osallistuminen näihin kisoihin ylipäänsä oli vaakalaudalla ja joukkue oli poissa hetken aikaa kansainvälisestä kilpailutoiminnasta ja tällä miehellä Akhajevillakin on siihen oma osuutensa. Joo, kyllä nuorten maailmanmestaruuskilpailuissa, jossa nämä kaverukset ottivat sielläkin finaalissa yhteen, niin siellä tuli semmoinen rähinä Azerbaidžanin Armenian välillä ja niin siinä oli pääpäsmärinä tämä kyseinen ottelija ja siitä tuli vuoden kilpailukielto koko Azerbaidžanille ja ne on ollut yhdet EM-t pois ja kaikki kultaisen liigan ottelut, mutta nyt ne kuitenkin päästettiin näihin MM:iin, vaikka sitä vuotta ei ihan ole täyteen tullutkaan ja nämä on semmoisia kuumakalleja aina välillä, että tietysti rangaistukset pitää olla sen mukaiset ja silloin se uhka on riittävä, jolloin se järjestys säilyy, koska täällä on näitä maita ja on uskonnollista ja poliittista syytä kuumentua, niin toivotaan, että se pysyy vain näissä otteluissa, missä kamppailut käydään ja näinhän täällä nytkin käy. Tästä tilanne ei muutu, mutta Azerbaidžan on kuitenkin näihin kisoihin päässyt mukaan. Kun tiedät tuon tilanteen ja aikaisemman konfliktin, niin pidätkö päätöstä oikein? No kaksipiippunen asia, urheilullisesti hirveän hyvä, että nämä aserit pääsi tänne. He on nyt melkein vuoden jo ollut pois, mutta tietysti se, että pidettäisiin se päätös, mikä on kerran määrätty, niin toisaalta se henkilökohtaisesti ajattelisin aina, että rotia olisi se, että pidettäisiin se, mikä on päätetty. Mutta urheilullisesti tosiaan, että hienohan nämä kaverit on täällä nähdä. Tässä 70 finaalissa Rafael Akhajev johtaa edelleen pisteen 1-0. Diego Davi van der Schrik Belgiasta on takaa-ajo tilanteessa. Ja nyt on tulossa tasoituspiste. Lyönti osuu Akhajeviin ja 1-1 Ipponilla. Tilanne kiristyy. Akhajev oli myöskin se mies, joka piti tulla Luukkaa vastaan avoimen ensimmäisellä kierroksella, mutta koska tie aukesi tähän 70 loppuotteluun, niin mies säästeli voimiaan ja iskee takaisin saman tien, ottaa jälleen ohjakset haltuunsa Ipponilla. Isku ja siitä 2-1. No semmoinen, että tämä belgialainen on ainoa kaveri tällä hetkellä näissä sarjoissa, joka osaa tämän Akhavin kanssa otella. Ja hän voitti siellä nuorten MM:ssäkin ainoa finaalitappio, mitä tälle on nuorina koskaan tullut. Ja se jotenkin osaa jäädyttää se hyvin, koska muita vastaanhan tämä Rafael on tehnyt täällä ihan mitä vaan. Aikaa jäljellä 32 sekuntia vielä finaalissa. Yllättävän tiukka ottelu on ollut. Ei belgialainenkaan mikään huono karateka ole, mutta kyllä Akhajev tähän finaaliin ennakkosuosikkina lähti. Ja tasoitusta pyrkii belgialainen hankkimaan. Isku osuu siinä jo myöskin Akhajevin kädestä belgialaisen päähän, mutta ei ole riittävän laadukas kuitenkaan, jotta numerot muuttuisivat. Sen verran voi vielä sitä kilpailukieltoa johtaneesta rähinästä sanoa, että se kesti 5 sekuntia ja paljon siinä tapahtui. Se on ihan totta, että kun nämä on kuitenkin kamppailijoita, niin siinä täytyy nämä olla rangaistukset riittäviä. Sitten heittää ja lyö perään Akhajev, mutta ei tuostakaan tuomaristo lämpene numeroita muuttamaan. Huomautus kuitenkin. Roikkumisesta. Kakkoskategorian huomautus on kuitenkin ensimmäinen, joten siitä ei vielä anneta Akhajeville hyvityspistettä. Ja kun aika käy vähin, niin maailmanmestaruus on ratkeamassa.
70-kiloisissa Japanin Takuro Nihei ottaa pronssia ja Iranin Farokhi toisen himmeimmistä mitaleista, mutta tässä juhlii maailmanmestari Rafael Akhajev voittaa pistein 2-1 Diego David van der Schrikin belgialaisen, jolle jää Tampereelta muistoksi hopeamitali. Azerbaidžanin voima on näkynyt näissäkin kilpailuissa ja se huipentuu tällä hetkellä tähän 70-kiloisten miesten maailmanmestaruuteen. Aika harvinaisia ovat nuo heitot, mutta sellaista judomaista suoritusta siinä Akhajev hakee ja lyöntiä perään, mutta ei saa tuolla numeroita muutettua. Joo, silloin nämä tyyli on tosiaan tämmöinen erikoinen, että hän menee tonne alas ja väistelee minne sattuu ja tekee vaikka minkä näköistä näissä otteluissa. Tosin tässä hän nyt pysyy varsin kurissa, koska nyt oli paineet kovat ja panokset isot, niin kyllä se ihan oikealle miehelle voitto meni. Siirrytään seuraavaksi 53-kiloisten sarjaan, joka on ollut suomalaisessa karatessa hyvin merkityksellinen. Sari Laineen maailmanmestaruus vuodelta 1994 tuli nimenomaan Malesian kisoissa tässä painoluokassa. Tällä kertaa 53-kiloisissa Suomella ei ole ollut edustajaa mukana laisinkaan, mutta mennään siitä huolimatta loppuotteluun, jossa vastakkain ovat Italian Selene Guglielmi ja Japanin Tokomo Araga. Ensimmäinen pistesuoritus tulee saman tien, se tulee Ipponilla ja näin tilanne on 1-0. Japanilainen punaisissa ja italialainen sinisissä. Italia on ollut näissä kisoissa vahva maa ja se on tällä hetkellä mitalitaulukon 1 3 kullallaan. Kaksi hyvin erilaisen karatekulttuurin maata ja kyllä se japanilainen tapa vaan tänäkin päivänä toimii. Se on hyvin yksinkertainen. Tässä painoluokassa Saksan Nyman on ottanut 1 pronssimitalin ja Egyptin Aly, joka tuli Heidi Väkeväisellekin tutuksi tuossa avoimessa painoluokassa, on ottanut sen toisen ja nyt ratkaistaan Japanin ja Italian kesken sitten maailmanmestaruus. Kovasti hakee siinä italialainen Guglielmi tasoitusta, mutta ei sitä ainakaan vielä saa ja aikaa on jäljellä enää 50 sekuntia, mutta nyt alkaa olla ratkaisun makua ilmassa, kun japanilainen Araga iskee jälleen, osuu ja ottaa 2-0 lukemat finaalissa. Vaikea on italialaisia aukkoja löytää sieltä, että sieltä ammutaan kyllä niin vastaan, niin kuin tässäkin nyt, kun lähtee mitä vaan tekee. Se ajoitus ja etäisyys on niin hyvä ja ne on. Ja japanilaiselle tarjotaan jälleen ja läpi menee kolmas Ippon ja pisteet alkavat olla jo ratkaisevan tuntuisesti japanilaisen Tokomo Aragan hallussa. 25 sekuntia enää aikaa jäljellä ja sitten jalkapyyhkäisy ja iskua perään, mutta ei mene puhtaasti eikä riittävästi, joten kavennus jää ainakin toistaiseksi Italian Guglielmiltä haaveeksi. Italialaisilla on ihan hyvät jalat, että se kannattaisi nyt vaan yrittää niitä ja toki sitä yrittääkin, mutta kyllä siihen vaikea on mennä. Ja sieltä niin nyrkkiä tulee. Tässä tarkistetaan vielä ottelun päätöshetkille tuo italialaisen ottelukunto. Ensimmäisen kategorian huomautus, se on vasta aloitus, joten kun ei kahta ole eikä ollut liian raju tuohon, niin hyvityspistettäkään ei tule ja saman tien aika täyttyy ja maailmanmestaruus ratkeaa ja tämän voiton vie Tokomo Araga Japanista. Hän kukistaa finaalissa 3-0 Selente Guglielmin, italialaisen pronssimitalit Saksaan ja Egyptiin.
Mennään naisten 60-kiloisten loppuotteluun. Se on se sarja, jossa Nina Siparikin oli tänään mukana, mutta yksi tappio tuli ja näin ollen suomalaismenestys jäi tällä kertaa haaveeksi tässä painoluokassa. Katsotaan vielä tämä loppuottelu ennen kuin lähetysaikamme täyttyy. Avoimet luokat jäävät tämän erikoislähetyksemme ulkopuolelle ratkaisuiltaan, mutta suomalaisten osalta voidaan jo todeta ja vieläkin kerrata, että Heidi Väkeväinen ja Eki Luukka eivät ole mukana sen paremmin finaaleissa kuin keräilyissä tai niiden mukana ja myötä tulevissa pronssiotteluissa. Finaalissa vastakkain ovat Slovakian Eva Medvedová ja hänen vastustajansa on Emine Bahar Varaste Kanadasta. 2 minuuttia näilläkin naisilla 60-kiloisilla on aikaa ratkaista maailman mestaruus. Japaniin on mennyt pronssi. Äsken hienosti maailman mestaruutta Japani pystyi puolustamaan tuossa 53-kiloisten sarjassa, kun Tokomo Araka toisti Meksikossa tekemänsä tempun. Tässä painoluokassa Sato ottaa Japanille pronssia ja samoin sveitsiläinen Schwab, joka tuli suomalaisnaisille tutuksi kumiten joukkuefinaalissa. Nyt käsi osoitti tuonne kanadalaisen suuntaan. Siinä oli jo mahdollisesti tulossa tuo ensimmäinen ippo, mutta sitä ei vielä kuitenkaan sitten hyväksytysti suoritettu ja näin ollen tilanne on yhä 0-0. Kanadalainen kaataa ja pyrkii siinä lyömään perään, taikka toisinpäinhän se menee. Slovakian Medvedová yritti ratkaisua, mutta ensimmäinen minuutti on täyttymässä ilman suorituksia. Ja sitten käsi osoittaa tuonne kanadalaisen suuntaan. Emin Bahar Varaste saa tästä ipponin ja lukemat ovat hänen hyväkseen 1-0. Nyt oli hyvä kaato, mutta ei. Katsottiin, että ohi. Varusteiden korjaus. Sitten ohjeet tuolta persoonalliselta kanadalaisvalmentajalta maailman mestaruuteen. On vielä matkaa molemmilla urheilijoilla, vaikka tällä hetkellä tilanne onkin niukasti 1-0, kun aikaa on vielä reilut puoli minuuttia jäljellä. Vähän semmoisia puolittaisia hyökkäyksiä molemmilla, että toisaalta tekevät sentään, etteivät pelkästään kyttää. Ja siitä sitten kanadalaiselle huomautus kakkoskategoriaan. Ne ovat niitä lievempiä rikkeitä, jotka toisaalta myöskin voivat tuoda vastustajalle hyvityspisteitä. Ja sitten huutaa punaisen vyön slovakialainen, mutta ei saa tasoitusta. Saa sen kuitenkin, kyllä se sieltä tulee yhteen, joten jatkoaikakin on näiden naisten välillä vielä mahdollinen. Potku vartaloon, mutta ei suorituksia. Ei riittävän tarkasti, nopeasti eikä voimakkaasti. Kyllä siellä ääni rintapanssariin kopsahti, mutta olisi voinut antaa pisteen Nihonen. Tuomari päättää. Ja sitten on aika täyttymässä, saman tien alkamassa minuutin maksimissaan kestävä jatkoaika, joka lopulta ratkaisee maailman mestaruuden, mikäli jäljellä olevat 4 sekuntia eivät tuo tälle ottelulle sinettiä. Summeri soi 1-1, joten jatkoajalla ratkaistaan maailmanmestaruus. 1 pistesuoritus riittää ja kamppailu jatkuu välittömästi. Maksimissaan minuutti, jonka jälkeen äänestys, jos ei tule suoritusta aikaisemmin. Nyt katsotaan tarkasti ja taistellaan naisten 60-kiloisten maailmanmestaruudesta. Kovasti painostaa siinä slovakialainen Medvedová, mutta kanadalainen ei anna yllättää. Potku päähän oli siinä tarkoituksena. Se olisi ollut komea ratkaisu tälle finaalille. Kaato ja isku perään, mutta tuskin tuokaan maailmanmestaruutta ratkaisee. Siinä nyt henkistä kanttia punnitaan, että se on pisteestä poikki. Puoli minuuttia jäljellä. Tuomariäänestys on mahdollinen, mutta ei vielä välttämättä tarpeellinen, koska 80 sekunnissa karateottelussa ehtii tapahtua monenlaisia asioita. Iskusarja ja sitten potku päähän ja sieltäkö se tulee. Näyttää siltä, että tämä ottelu ratkeaa saman tien ennen tältä aikaa. Aika erikoinen ratkaisu. Piti kiinni samalla ja sieltä kiertopotku päähän. Aika notkea tyttö täytyy olla. Ja näin ratkaisu on tullut. Maailmanmestaruus
nolla päähän ratkaisee ottelun. Ja voittaja on Eva Medvedova, joka ottaa MM-kultaa. Hopea menee Kanadaan, pronssit Japaniin ja Sveitsiin.